Tervepä terve. Niin, muutaman kerran hyppäsin traktorin rattiin ja lähdin hakemaan paaleja, enkä kahtonutkaan, että onko neliveto päällä vai ei. Ja otin paalin etukuormaa ja sitä pellon reunalta ja otin paalin etukuormaa ja lähdin sitä kulettamaan. Sitten kevensin sen verran takapietä, että näistä rupesi, että mikä siinä on, että ei tämä oikein mennä kulkee. Tämä on vähän tuntuu, että ei tämä traktori kun ei mennekään. Ja sitten minä älysin, että ai pirulauta, tämä hiivatin pyöräpalli keventää niin paljon takapietä, että pitää neliveto kytkeä päälle. Ei meinannut edetä, ei traktori minnekään, kun takavialla oli traktori, niin ei kun se takapyörät meinasi olla pikkusen ilmassa ja jauhoa tyhjiä aina. Mä sitten neliveon kytkin, niin jopa rupesi traktorikin kulkemaan. Eli aina 4-3-4-vitosessa kun paaleja kuljettaa, niin on vaan neliveto pieni. Silloin se vettää. Se keventää se pyöräpalli niin paljon sitä takaosaa, että etukuormaa, että kun se on pikkusen ilmassa ne takarenkaat ja muuten, niin eihän se etene hiivatti minnekään, kuule se traktori, jos siinä perä on ilmassa takaveolla. Neliveto eli etuvetokki silloin on pienellä, niin pitää ehdottomasti olla jokaisen pyörän vetäviä. Niin minä sen huomasin, kyllä, semmoista.